Juu, tämmösiä tuli laskulla vieläkin, vaikka mä en nyt ole enää tilannut, mutta ihme kun vielä lähettävät tämmösiä, vaikka minä en maksanut laskua. Näitten hinta on siis 28,70 €. No, antaa tulla vaan näitä sukkia. Niitähän nyt aina tarvitsee. Näitten hinta kanssa on sitä samaa luokkaa, jotain 28 €. Laskulla tuli. Antaa tulla vaan näitä, että kyllä on käyttö ainakin sukille. Lämpimiä sukkia ja no... Näistä voin sanoa kyllä sen, mitä tuli laskulla. Nämä on huijausta. Ei nää raikasta hengitystä ees. Et sillä viisi. Se on moro.